Tämänkertaisessa RAC-rallissa oli mukana koko maailman parhaimmisto, pois luettuna itselleen potkut hankkinut maailmanmestari Walter Röhl, jonka paikalla oli sompailemassa Jochen Klein. Ja näin lähtee puolustamaan vuoden 1981 voittoaan Hannu Mikkola. Hänen peräänsä viime vuoden maailmanmestari Ari Vatanen. Ja sitten Markku Alén, joka 3 viikkoa ennen RAC:ta kävi tutustumassa tällä autolla maisemiin ja voitti Base Rally. Ensimmäisenä päivänä ajettiin jälleen tyypillisiä yleisöerikoiskokeita, niin tämäkin erikoiskoe, jossa tullaan liukkaalta soralta ja mudalta asfaltille kapean portin läven välitse paikalla tuhansia ihmisiä sateesta huolimatta. Tässä meni Jari, häntä ennen jo Hannu selvitti paikan tyylikkäästi ja hieman ylikovaa tulee tilanteeseen Markku Alén, mutta selvittää Vanchiallaan tilanteen näppärästi. Ja seuraavana numerolla 4 tulee sitten Jochen Klein. Ja seuraavana numero 5, Michel Mouton. Ja tässä Stig Lundqvist. Ja näin ylikovaa tolppia hipoen ja vähän kosketellenkin tulee paikalle Henri Toivonen. Ja järjestäjät pistävät takaisin oljet paikoilleen suojaamaan paalua. Ja kuten huomasitte, paikalla on kyltti doktor. Lääkäri on tarvittaessa paikalla mukana. Ja tässä meni Björn Valdegård. Ja Toni Bondille paikka on aivan liian vaikea. Mies lataa suoraan metsikköön. Hyvin näyttää kuitenkin Vauxhallissa olevan potkua. Nopeasti mies pääsee jälleen takaisin vauhtiin. Ärikkalan penakin tulee tähän tilanteeseen hieman liian kovaa, mutta nopeasti hänkin on jälleen liikkeellä. 3-4 sekuntia menee aikaa hukkaan tuon pienen spinnauksen myötä. Ja tässä sitten Scotti Jimmy McRae, joka tulee paikkaan varovasti. Salosen Timppa yhdessä Arjanteen Sepon kanssa selvittää helposti tämän paikan. Niin myös Keith Reclair. Pääreklundille paikka on hieman vaikea ja hän joutuu peruuttamaan vielä toisenkin kerran taaksepäin päästäkseen portista läpi. Ja tässä sitten Anders Kulling, joka vauhdissa ei tällä kertaa ole tuota Jyväskylästä tuttua vauhdikkuutta. Ja näin paukuttaa portin pieliä Malcolm Wilson. Ja myös Russell Brooksilla on paikassa vaikeuksia. Mies muuten oli sitten paras englantilainen tässä rallissa sijoituttuaan uudemmiksi. Ja tässä Terry Cape paalua hipoa. Nalle Johansson ottaa paikan varmasti, mutta sitten tulee vauhdilla paikalle mies Amerikasta John Puff. Ja näin jatketaan näitä ensimmäisen päivän yleisöerikoiskokeita, jotka ajetaan puistoissa. Ja tässäkin näette jälleen, miten liukasta on asfaltti. RAC-ralli on järjestäjille taloudellisesti erittäin raskas. Englannissa joudutaan maksamaan tiekorvauksina erittäin paljon.
Ja niinpä näitä yleisöerikoiskokeita on mukana runsaasti. Sieltä järjestäjät hankkivat lipputuloja kattaakseen poskettoman suuret tiekorvaukset. Tämänkertainen reitti noudatteli jälleen vanhaa RAC-perinnettä. Näiden puistoerikoiskokeiden lisäksi ajettiin Walesin vuorilla ja käytiin ylhäällä Kildaren metsikössä. Tämäkin on aivan tuttu ja tunnettu RAC-rallin paikka. Huomatkaa muuten, kuljettajat eivät tuohon veteen ajaessaan paljonkaan jarruttele, vaan lataavat täysillä yli. Ja sitten seuraavana tulee Pentti Airikkala. Markku Alén osoitti, että Lancia-rallilla on mahdollisuuksia kamppailla myös Audeja vastaan. Hän ajoi monta kertaa erikoiskokeiden pohjat ja johti kilpailu yhdessä vaiheessa, mutta sitten moottorin ylikuumenemisen muuta alkoi taivaltulla aina vain vaikeammaksi ja vaikeammaksi, ja niin hän pikkuhiljaa jäi erikoiskokeiden pohjista enemmän ja enemmän, oli kuitenkin lopputuloksissa neljäs. Ja näin ollaan siirretty Walesin vuorille ja kiipeämään ylös mäkiä. Ja tässä näytti hieman vauhtiesityksiä liukkailla sorateillä. Se ralli asettaa aivan omat vaatimuksensa. Järjestäjät ovat niputtaneet erikoiskokeita sellaisiin nippuihin, että ajetaan 4-5 erikoiskoetta yhteen nippuun ja välillä ei ole mahdollisuutta käydä huollossa. Huoltopaikkoja löytyy sitten sieltä täältä ja näissä huoltopaikoissa on kuljettajilla aikaa pysähtyä hieman pitemmäksikin aikaa. Ja tämä näytteemme on Skotlannista. Katsokaa millaisessa kivikossa kuljettajat joutuvat autoillaan ajamaan. Ei ihme, että rengasrikkoja sattuu. Ja muun muassa Henri Toivonen kärsi tänä vuonna monesta rengasrikosta, kuten muuten edellisvuonnakin. Ja tämä osaltaan vaikeutti hänen asemansa. Ja kun järjestäjät vielä keksivät ottaa häneltä aikaa pois, eli antoivat siellä yhdellä erikoiskokeella kaikille sen erikoiskokeen minimiajan, näin Henri Toivonen menetti toisen sijansa. Michel Moutonille sijoittui kuitenkin hienosti kolmanneksi. Ja tässä näette, että Alenin Markun auton moottori ei ole enää täydessä lyönnissä. Mm-hmm.
Eräseerallissa yhdistyy historia ja nykypäivän viimeisin tekniikka. Tämäkin on tuttua ja tavallista eräseerallia. Lähdetään linnanpihan läpi. Ja tässä vielä vuoden 1982 RAC-rallin voittajan Hannu Mikkolan tyylinäytteitä erikoiskokeilta. Michel Mouton sijoittui Audillaan toiseksi. Näin tämä kaksikko varmisti Audille merkkikohtaisen maailmanmestaruuden. Kaikkensa peliin panostaneen pelin parhaaksi saavutukseksi jäi Henri Toivosen kolmas sija. Markku Alén sijoittui neljänneksi ja häntä kovasti uhkaili viidenneksi sijoittunut Saksan viime vuoden rallimestari Harald Demuth. 30-vuotias kuljettaja ajoi ensimmäisellä kertaa RAC-rallissa viidenneksi, vaikka tuhlasi aikaa 6 minuuttia ulosajon myötä. Parhaana englantilaisena maalissa oli Russell Brooks, samalla sijalla kuin Jyväskylän Suurajoissakin 6. Ja tässä voittajan fanfaari Hannu Mikkola.